Skibidi toinen. No niin sit mennään pelaamaan sitä mopopeliä, joka näkyy nyt tässä videolla. Eli mä menen nyt ostaa varmaan uuden mopon päälle mapin. En tiedä. Tai sit mä ostaisin vaan tämmösen konsteleen. Mut katsotaan nyt eka nyt mappeja. En mä vielä ole sitä mappeita. Okei. Eli ostaa sit mapon. Oliko se tää? Joo. Täällä on joo, sitten tulee. Maalataan tää. No, otetaan. Hyvä, tämä mustaksi. Moikka. Kyllä Litli on vaan niin hyvä. Mä soitin, voi helvetti, että sitä täytyy laittaa tähän yritetään. Tää voi olla. Ei helvetti, eikö se hieno lamppu, mitä mä sullekin kehuskun vai? Tää. Hieno lukuvalo. Juu, oli aika kallis. Oi vittu, menin tisuttamaan sen, mutta kun meni pasiksi. Tuonne sieltä heti vasta asiakaspalvelussa soitin sinne.